Sanotaanko, että aika kaksijakoinen kausi on meillä ollut, tai kolmijakoinen, nelijakoinen, miten se nyt voisi sanoa, että tuo niin pelistä peliin kuin peli sisälläkin, niin otteet on aina lähellut ihan hirveästi. Tuossa nyt ollaan vähän parempaa suuntaa menossa, että tuossa voittoja saatiin, pelillisesti ei ehkä nyt ihan hirveätä, toiset puolet hyviä, mutta nyt nämä kaksi viimosta, niin pelillisesti niin kuin Kotka ja tämä eilinen Älpsy-peli, niin pelihän oli hyvä, vaikka nyt ei pisteitä saatukaan, mutta sanotaanko, että aika monijakoinen onnettu, mutta parempaa suuntaa ollaan menossa kyllä. Joo, varmasti. Sillä oltiin kyllä kesyä ja siitä ei pääse yli eikä ympäri, mutta kyllä minä uskon, että keskiviikkona että tuo eilinen peli, niin minä veikkaan, että se sapettaa joka ikkaa sen verran, että pelillisesti kumminkin loistava hyvää kumminkin, niin kyllä minä uskon, että kyllä minä niin keskiviikkona ärjytään, että se on ihan pommin varma juttu. Että asenne meillä jäpsi. Minä veikkaan, että sitä nyt ei tarvitse kaivaa. Minä sanon, että se eilinen sapettaa niin paljon, niin minä uskon, että siellä joka jätkä kyllä leijonalailla tykittää menemään. Et ei tuo ole ongelma kyllä. Että kyllä se on parempaan suuntaan koko ajan mennyt ja veikkaan, että siellä on vielä pikkasen petrattavaa, niin ei tuo ole ongelma kyllä. Että jokainen jätkä kyllä syttyy keskiviikon peliin, se on varma. Tulosveikkaus. Kyllä me pitäisikö me nyt sitten maksaa kunnolla ne potut pottuna, eli 5-0.